No hei, katsotaanpa tässä pikaisesti, millä tavalla tuonne sähköpostiin luodaan uusia kansioita ja miten sinne siirretään viestejä. Tuolla toisaalla on myös ohjetta siitä, miten tuommoisen viestin siirron voi toteuttaa automaattisesti. Täällä sähköpostiohjelmassa klikataan hiiren oikealla sitä kohdetta, jonne se kansio halutaan luoda. Jos mä haluan tuonne saapuneet kansioon luoda uuden kansion, niin klikkaan sitä hiiren oikealla, luo uusi kansio, jolloin se menee tänne saapuneet kansion alle. Ja jos haluan tehdä sen tähän niin, että se näkyy heti suoraan, kun tänne sähköpostiin tullaan, niin klikkaan tuosta oman nimeni päällä hiiren kakkosella, luo uusi kansio, annan sille nimen ja raahaan täältä saapuneet kansiosta sinne haluamani viestit. Tuossa halutun kansion päällä päästetään irti, jolloin viesti siirtyy sinne. Viedään toinenkin. Ja nyt kansiota klikkaamalla näkee siellä olevat viestit. Tämä on näin yksinkertaista. Kiitos. Moi moi!